Sleepy Sleepy, jos on ollut 10 vuotta häkissä, miltä nyt tuntuu? Pitäis päästä esiintymään. Olisiko pakko? Saadaanko me esiintyä? Kohta, ensin kysytään. Sakari, kerro lyhyesti elämäntarinasi ja Sleepy Sleepersin historia. No, on ollut aika hyvä tarina ja pitkä historia. Onko Vainio syytä? En usko. Tiina, mikä on miehen asema suomalaisessa rockissa? Miehen asema? Oi viit, kylläpä se on hassu kysymys. No sehän on aika monen asema. Sama kuin rautatieasema. Mitä? Te olette kiertänyt Suomea 10 vuotta, tavannut ihmisiä, kiertänyt eri paikkoja. Onko Suomessa mitään muuta positiivista kuin Vainion näytteet? On. Kyllä Suomi on hyvä paikka noin periaatteet. Niin kuin perhepiirissä. Ihan mukava. Sellaan, että täällä niin kuin kestää puhuta pahaa ja täällä on sellainen vapaa tunnelma koko aika ja kaikki on kauhean vapaata ja sellainen, että niin kuin ihmiset voi ottaa rennosti, että tietää, että esimerkiksi alkoholilainsäädäntö on hyvin vapaa kuin muuallakin maailmassa, että sitä saa silloin kun haluaa ja ei sitä tarvii niin kuin jäykistellä koko asian kanssa. Ja ei sua kukaan kyttää, ettei tää niin kovin montaa virkamiestä yhtä ihmistä kohdalla. Tää on sellainen hyvä paikka. Onko järkeä vai ei? Missä? Ei. Suomessa. On. Ei on. Ei oo. On. Ei. Ei oo. On. Ei oo. On. Ei oo. Kanssa ostettiin 3 markalla varastettu soutuvene ja maalattiin sitä, niin kuinka ollakaan. Madon kikkeleille kaatuu tärpättiä ja miltä se tuntuu? Meni sun ihan sekaisin,
Päästöni niin kuin katso tärpätin. Se on painalta valua. Tässä palaa muuta kohta valli. Nyt kun monille katutus on, tilanne on täysin arvoton. Tärpätin se valua. Tässä palaa muuta kohta valli. Tässä baby, ja mä saa se. Tässä saa kun paljon tuntuu pitäisi. Tässä baby, ja mä saa se. Liitto monille ei katunut on, tilanne on täysin arvoton. Tervehtii se valuvan, tässä palaa muuta kotavalle. Tässä peikin ja vähän sassi, tässä saavuta jo tuntemmin passi. Tässä peikin ja vähän sassi, aine alkaa ja vaikuttaa. Seuraavana on nimittäin sinä ja minä paskahuusissa, sinä ja minä perunahuusissa. Ja sen meille laulaa lupaava 15-vuotias amerikkalainen laulaja. Hänen nimensä on El Bingo. Mutta ennen kuin kappale alkaa, niin kaikki laitetaan kädet näin ja laitetaan silmät kiinni ja leikitään, että ollaan noimanneja. Vaikka oltaisikin noin naisia tai noin. Noin koskee miehen päähän. Noimannilla on koko ajan hirveä leikitään, hei, paha lauantai-aamu ja hirveä kankkunen ja herätty jossain hevon helvetissä ja päähän koskee ja maha on kipeä ja kaikkea muuta. Now you American, play that you and me. Jalat täytyy olla myös näin. Miten kieli vielä? Pitikö olla vähän ulkona? Tukka pystyssä katuja haastelee. On villihousuni haaruista rakenteen. Ja parturi kampaamo lissuu, on hiukseni taas leikattee. Järki seisoo kun. Järki seisoo kun sinä ja minä perunahuusissa, sinä ja minä paskahuusissa, sinä ja minä vittu, meni sä pyörittyä. Sanotaanpas amerikkalaiset, että thank you. 1, 2, 3. Thank you! Eikö sovita nyt, että me ollaan soitettu niin kauan ja hikoutu niin perkeleesti, että nyt aletaan sitten joraamaan vihdoin ja viimein oikein järjettömästi. Seuraava kappale nimittäin on nimeltä Onko järkeä vai ei?
mä en soita kitaraa tässä kappaleessa, pitää laittaa syrjään. Ja jos ette ala joramaan ja muutenkin pitää nastaa, niin lopetetaan koko perkeleen TV-lähetys ja lähdetään kaikki kotiin itkemään ja mietitään, että missä on järkeä ja missä ei. Se on kyllä ruotsalaisten vika. Päästette telkkärin, kun olette joramaan. Seimästä löysin elämäni naisen, 7-vuotiaan kaunopäisen. Prinssi poika käymässä ei, tunki jätkiltä järjen se vei. Toisena rakastana nuori koita, toisena vasta moni muumioita. Onko tässä elämässä mitään järkeä, tarkemmin kuuntele. Sitten ongelmia kaukaa tuolta. Kuusta ja kappale nimeltä, onko kuun juustoa vai kuutta perkaa, saatanaa. Seitsemän kun täytettiin,
sanottiin luotaan vanhempiin. Niin paljon meille luvattiin, kun vastaan enää pötästiin. Ja kenellä päähän ammuttiin, jo pitäisiin soittamaan lehdimiin. Otetaan kädet ylös. Kädet on tällaiset utareenpuoltaiset olennot, mitkä roikkuu korvien molemmilta puolilta. Ja kun käsiä lyödään näin yhteen, niin tulee järjetön ääni. Titti laulaa ja kappale on näin näin ja kädet ylös ja lyödään taattio. Thank you.
kohta, milloin on paikalla viimeinen biisi, ja se on nimeltään Simpele, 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 ja nyt sitten viimeinen tilaisuus päästä televisioon ja radioon ja kaikkiin muuhunkin. Nyt otetaan kädet ylös ja housut alas, painetaan menemään. Let's have a go. Seuraava kappale is called Simpele, Nilo Talo, It Comes Now. Okei, kädet ylös!